Viijet Dukato, 1999 vuoden alapallonivelen irrotus. Alapallo oli vähän tiukassa, niin tollaan se pisti pingotukseen sen tuolla. Eli se nostaa tuota pallonivelen akselia tuosta tukivarresta ylöspäin. Ja sitten hakkasin tuommoittelella lekalla. Tuossa näkyykin tuommoinen pykälä, mihinkä on tarkoitus hakata. Vähän aikaa kun hakkaa ja pistää CRC ja se on pingotuksessa, niin se irtoo siitä. Kaikki muut pultit ja kaikki aukesi hyvin, mutta toi on ainoa se kaikissa vähän hankali homma tehdä, mutta tunnissa nyt joka tapauksessa tekee tämän koko operaatioon.